Moro. Tänään tehdään maailman paras munakas. Ei tämä munakka voi vetää vaikka aamupalaksi, välipalaksi tai lounaaksi. Itse käytän tätä yleensä aina aamupalalla, koska tästä saa hyvin energiaa ja pitää hyvin nälän pois. Mä oon oikein hyvä munakas valmiina ja mä ajattelin lyhyesti kertoa, että miksi mä vein tämmösen aamupalaan. Siihen on oikeastaan muutama syy. Ensimmäinen se, että mä en oikeastaan tarvii hiilihydraatteja näin aamusta, kun mä en yleensä treenaa aamuisin. Ja mä säästän ne hiilat vähän niin treenin ympärille. Toinen syy on se, että tää pitää todella hyvin mulla tää setti niin kuin nälän pois. Eli mulla ei tuu semmoista verensokerin nousulasku tunnetta, vaan täällä jaksaa niin 2-3-4 tuntia jopa tällä aterialla. Se on proteiinia ja rasvaa hyviä. Mä heti himoissa ruokaa tavalla. Ja ennen kaikkea on tähän piru hyvää ruoka. Kiitos, kun katsoit tämän videon, jos katsoit tämän loppuun asti. Pistä peukku, jos tykkäsit videoista. Kommentoi alle vaikka, syötkö sä munakasta aamuisin? Miten sä teet munakkaan? Tykkääks paistaa tolleen, mitä mä paistan? Vai sekoitatko sä sen? Vai tykkääks keitetä munista?